Tämä kuulijakunta herättää minun kunnioitustani. Kiitos kun saan olla täällä. Kiitos Juhlakallulle kutsusta. Mä oon tänään seissyt 2 tuntia tuossa Suursuon ostarilla ja käännyttänyt yhden perussuomalaisia äänestämään aikoneen, ehdottomasti äänestämään sosiaalidemokraatteja. Ja olen näistä sielujen noutamisista hyvin ylpeä. On ollut hieno seistä tuolla teltoilla kuukauden ajan. Keskustella ihmisten kanssa, kysyä mitä kuuluu ja minkälaisia viestejä olisi. Niitä on tullut paljon, niistä voisi antologian kirjoittaa. No, kerron ensin vähän Edith Södergranista, joka on meille jotenkin varmaan kaikille ihan tuttu. Kuka hän oli, miten hän eli ja kuinka kauan sitten hän on tämän runoutensa kirjoittanut, niin se on syytä kerrata, koska se kertoo niistä runoista paljon enemmän. Edith Södergran oli siis, täällä Terijoesta puhuttiin, josta minunkin sukuni on peräisin Kannakselta 16 vuotta sitten. Ja seisoin myös Edith Södergranin pihamaalla Raivolassa, jossa Pekka Paalolaisen kauppa toimitti Södergraneille ruokaa. Heillä oli siellä piikki, jota ei koskaan sitten maksettu. Edith Södergran syntyi Pietarissa 1892 ja välittömästi sen jälkeen perhe muutti Karjalaan Raivolaan. Ja Edith oli Suomen ruotsalainen karjalalainen. Kirjoitti koko tuotantonsa ruotsiksi ja Ruotsissa hyvin tunnettuja. Ja 10-vuotiaana hän lähti käymään koulua Pietariin, kävi 16-vuotiaaksi, jolloin keuhkotauti katkaisi koulunkäynnin ja hänen isänsä oli kuollut vuotta aikaisemmin samaan tautiin. Sen jälkeen Edith vietti potilaan elämää. Etsittiin Edithille parempaa ilmastoa ja parempia hoitoja. Eurooppaan myöten hän vietti Sveitsissä parantoloissa aikaa. Parani sen verran, että 21-vuotiaana pääsi palaamaan rakkaaseen Karjalaan, Raivolaan, jossa eli elämänsä viimeiset 10 vuotta ja kuoli juhannuspäivänä vuonna 1923, vain 31-vuotiaana. Mä törmäsin Karjalan matkan jälkeen onneksi uudestaan Saaritsan aikaisemman kääntämän suomennoskokoelman Edith Södergranin runoudesta Tulevaisuuden varjo. Ja olen tutkinut näitä runoja ja lukenut niitä uudestaan ja uudestaan. Ja mua tuossa kuukausi takaisin pyydettiin valmistamaan joitakin runoja myöskin isoon tilaisuuteen, jossa oli paljon sosiaalidemokraatteja läsnä. Ja mä esitin käsityksenäni, että nyt runoja katsoessani olin vakuuttunut, että Edith Södergran taisi olla sosiaalidemokraatti. Johon sitten Jakob Söderman tiesi kertoa luettuaan hänen koko tuotantonsa, että häneltä Edithiltä oli kysytty Sveitsissä, että minkälaisia puolueita Suomessa on, ja hän oli kertonut, minkälaisia puolueita on, ja esittänyt kantanaan, että toistaiseksi sosialistit ovat esittäneet järkevimpiä mielipiteitä. Missä härkä viipyy? Minun luonteeni on punainen vaate. Enkö jo näe verenkarvaisia silmiä? Enkö jo kuule lyhyttä puuskuttavaa hengitystä? Eikö maa jo vavahtele raskaiden sorkkien alla? Ei. Härkä kulkee sarvitta. Se seisoo pilttuussaan ja jäystää jääräpäisesti sitkeitä heiniään. Ja rankaisematta liehuu liinoista punaisin tuulessa. En minä ole nainen. Minä olen neutri. Olen lapsi, hovipoika ja rohkea päätös. Olen naurava häive helakanpunaista aurinkoa. Olen kaikkien ahnaiden kalojen verkko. Olen malja kaikkien naisten kunniaksi. Olen askel kohti sattumaa ja perikatoa. Olen hyppy tuntemattomaan ja omaan itseen. Olen veren kuiske miehen korvassa. Olen sielun viulu, lihan kaipuu ja kielto. Olen uusien paratiisien portin kilpi. Olen vesi, syvä mutta uskalias polviin saakka. Olen tuli ja vesi rehellisessä yhteydessä. Ilman päivä viilenee illan tullen. Joo lämpöä minun kädestäni. Käteni veri on kevään veri. Ota minun käteni. Ota valkea käsivarteni. Ota kalpeitten olkapäitteni kaipaus. Miten kummallista olisi tuntea yhtenä ainoana yönä, tällaisena yönä, sinun raskas pääsi rintaani vasten. Lämpimät sanat, kauniit sanat, syvät sanat. Ne ovat kuin näkymättömän kukan tuoksu yössä. Niiden takana vaanii autio avaruus.
Ehkä ne ovat kiemurtava savu, joka nousee rakkauden lämpimästä liedestä. Sinä etsit kukkaa. Löysit hedelmän. Sinä etsit lähdettä ja löysit meren. Sinä etsit naista. Löysit sielun. Olet pettynyt. Näin herrani ensi kerran tänään. Vavisteet tunnistin hänet heti. Nyt tunnen jo hänen raskaan kätensä kevyellä käsivarrellani. Missä nyt on helisevä tytön nauruni? Missä pystypäinen naisen vapauteni? Nyt tunnen jo hänen lujan otteensa värisevässä vartalossani. Nyt kuulen jo todellisuuden ankaran kalkkeen. Hauraita uniani vasten. Minä vähät välitän jaloista tyyleistä. Sen tähden käärin hihani ylös, runon taikina nousee. Voi sitä surua, kun ei osaa leipoa katedraaleja. Muotojen korkeus, uutteran kaipuun kohde. Nykyajan lapsi, eikö hengelläsi ole oikeaa kuorta? Ennen kuin kuolen, minä leivon katedraalin. Ihmeellinen kuu. Tunnissa se on kohonnut taivaalle ja se värjää kaiken afrikkalaisilla unikuvilla. Minä seison ruuttuineni pihan varjossa ja tornista kuninkaan tytär sirottelee tähtiä ylleni. Silloin puhkeaa Metsäjärvi hymyyn. Oi helmiä, kultaa ja jalokiviä. Niemekkeet viiltyvät siihen kuin ikuiset muistot. Minä mittaan tiiliä kädelläni ivallisesti nauraen. Päivä, mitä tulemista sinulla enää on laulujen yöhön? Alastomat puut ympäröivät talon ja päästävät loputtomasti taivasta ja ilmaa sisään. Alastomat puut laskeutuvat rantaan ja kuvastuvat veteen. Vielä leikkii lapsi syksyn harmaassa savussa ja tyttö kulkee kukkia kädessään. Ja taivaan rannasta kohoavat hopeanvalkoiset linnut lentoon. En löytänyt rakkautta. En löytänyt ketään. Väristen minä kuljin ohi Zarathustran haudan syksyisinä öinä. Kuka enää kuulee minua maan päällä? Silloin kiertyi käsi kevyesti elämäni ympäri. Minä löysin siskon. Minä nykäisin hänen kultaisia kiharoitaan. Sinä mahdotonko se olet? Sinäkö se olet? Epäuskoisena minä katson hänen kasvojaan. Niinkö jumalat leikkivät kanssamme? Lapsuuteni puut tervehtivät minua. Oi ihminen! Ja ruoho toivottaa minut tervetulleeksi vieraalta maalta. Nyt painan pääni ruohikkoon, vihdoinkin kotona. Nyt käännän selkäni kaikelle taajääneelle, ainoita ystävien joukkoot metsä, ranta ja järvi. Nyt juon viisautta kuusten mehukkaista latvuksista. Nyt juon totuutta kuivuneesta koivun rungosta. Nyt juon voimaa pienimmästä hennoimmasta ruohon korresta. Ja mahtava suojelija ojentaa minulle armeliaan kätensä. Minulla ei ole muuta kuin loistava viittani, punainen säikkymättömyyteni. Minun punainen säikkymättömyyteni lähtee seikkailulle surkeaan maahan. Minulla ei ole muuta kuin karulyyrani, kieleni kovat helähdykset. Minun karulyyrani soi kaikelle kansalle yleisillä teillä. Minulla ei ole muuta kuin pystypäin kannettu kruununi, minun nouseva ylpeyteni. Minun nouseva ylpeyteni ottaa lyyran kainaloonsa ja kumartaa hyvästiksi.